Ja nyt on mieluisa vieras Rännällä Jari, josta mä oon paljon puhunutkin netissä teille. Kiitos mua silloin jonkun aikaa, tuossa aika hyvin tuloksiakin saatiin. Puhutaan niistä ja kaikista muusta, kestä mennään salille. Morjesta. Moi. Tosi mua, kun pääsit käydä. Joo. Tuo salihomma, Coldskimi, ehkä olisiko jopa käyttää titteliä Suomen paras sali koskaan ollut. Niin, mun mielestä siinä mielessä, että siihen tuli aina uutta laitetta, niin koko ajan niin kehittyi se sali. Joo, kyllä se lähtökohtaisesti, niin kun se tehtiin treenaamista varten se paikka, että se ei ollut, sanotaan, että se, niin kun se liiketoiminta oli ehkä toissijasta, että kyllä se ensisijasta oli se, että yritettiin tehdä semmoinen paikka, missä niin kuin kuka tahansa, joka vakavasti harjoittelee, olipa laji mikä hyvänsä, niin pystyy treenaamaan. Ja siitähän se lähti ja laitekantahan oli semmoinen, että kun oikeastaan siihen aikaan ei tahtonut saada niin kuin hyviä, tukevia, toimivia laitteita, niin ne tehtiin sitten 80-prosenttisesti itse sinne, että sillä lailla saatiin hyviä laitteita. Niin, no, saa sitä mitä haluaa jotenkin. Joo, eihän se niin kuin sillä lailla, no se oli oma juttuunsa, mutta sanotaan, että laitteistahan tuli äärettömän kalliita, kun ne tehtiin käsityönä ja muuten, mutta ne oli hyviä ja toimivia. Oli, ja kyllä. Kesti vähän isompaakin kuormitusta tarvittaessa. Milloin se sali perustettiin tai aukesi? No oikeastaan me avattiin jo Matinkylässä eka Gold, se oli vuonna 1988, me oltiin muutama vuosi siellä ja sitten 1991 siirryttiin tuohon Mikon kadulle. Että se alkoi silloin sitten kevät-talvella, joo. Ja jos puhuttiin, niin se loppuu joskus 2000. Joo, mä itse lähdin 95 pois siitä ja sitten Kaipiaisen sen Kari, jonka kanssa sitä yhtiökumppanina pyöriteltiin, niin Kari oli sitten muistaakseni 2000 asti siinä. Sitten tuli kasino ja lähtö tuli. Sitten tuli kasino, joo, sitten tuli parista kerroksesta lähtö ja sitten kasinoa kaivettiin monta kerrosta maan alle. Siitä tuli ihan valtava systeemi. Joo. Kyllä, mutta se oli keskeinen hyvä liikepaikka siinä. Oli siihen aikaan vielä, kulki. Mä muistan, kun mä tulin tuolta Kallesta, niin ratikkakin kulki siihen ihan ettei. Joo, se oli aika helppo. Joo, kyllä. Se oli hyvä paikka tulla. Tuota laitteiden tekemisestä, niin ketkä niitä teki? No, tuossa oli yksi semmoinen metallipaja tuossa Tuusulassa, se oli yksi hämäläisen Risto. Ja sitten, kävi joskus se. Joo, ja sitten me oikeastaan menen Ripan kanssa kahdestaan, tehtiin kaikki. Ripa teki vähän vaativammat koneistukset ja mä tein sitten perushitsaukset ja muut hommelit siinä. Mistä se tietotaito tavallaan niin liikeratoihin, kun nehän pitää olla niin oikein tehty? No se aika pitkälle juonti juurensa siitä, että mä olin vuodesta 1982 asti Davidin mukana niin kun aika paljon tekemässä tuotekehitystä ja me tehtiin yhteistyötä siihen aikaan Jyväskylän yliopiston liikuntabiologian laitoksen kanssa ja siellä oli professorina siihen aikaan semmoinen tutkija kuin Paavo V. Komi, joka on maailmalla erittäin arvostettu niin kuin voimanopeusvalmennuksen tutkija, tehnyt niin kuin todella paljon tutkimustyötä, ihan semmoista uraa uurtavaa työtä siellä puolella. Ja me tehtiin heidän kanssa yhteistyötä ja siinä oli se hyvä puoli, että kun me osittain rahoitettiin niitä tutkimuksia, niin silloin me päästiin vähän tekemään myös semmoista tutkimustyötä, mikä ei välttämättä olisi ollut kiinnostavaa muuten, koska se oli niin spesifiä tähän voimaharjoitteluun ja laiteharjoitteluun liittyvää, mutta se oli meille hyvä, koska silloin me pystyttiin aika tarkasti tekemään semmoisia tiettyjä asioita ja mittauksia lähinnä. Mitä me tehtiin, niin oli erilaisille niin kuin laitteille liikealueessa, niin tehtiin aika pitkälle tämmöisiä EMG eli lihaksen sähköistä aktiivisuutta mittaavia tutkimuksia ja päästiin sitten sitä kautta vähän hakemaan vaikkapa nyt esimerkkinä polven ojennuslaiteet, minkälainen kuormituskäyrä siinä liikkeen alusta loppuun on syytä olla, jotta se niin kuin mahdollisimman tarkasti toimii niin kuin ihmisen kehobiomekaanisesti toimii ja sieltä tuli aika mielenkiintoisia juttuja sitten vastaan, kun niitä ruvettiin päätelemään. Se on just se, mikä kerro joku perusideasta laitteesta. Minkälainen se pitäisi olla? Mikä se on idea? Se on muutama tällä jalanojennus. No tietysti aina pitäisi niinku, oikeastaan kaikessa treenaamisessa oli se mitä tahansa, niin perusajatushan on se, että niinku luuranko lihas, niin sehän supistuu aina insertio ja origon, eli näiden kiinnityskohtiensa välillä. Ja tavallaan, että kun nyt kauhean usein mennään monissa jutuissa siihen, että tehdään joku hieno säätö tonne, hieno säätö tänne ja muutetaan vähän jotain kulmaa ja muuta, niin kuin todellisuudessa niiden vaikutukset ei kauhean isoja kovin usein ole ihan reellisesti sanottuna, mutta
No polven ojennus tavallaan, jos me lähdetään, että me otetaan niin kuin tämä luuranko lihas sieltä, mikä supistuu nelipäinen reisilihas tässä tapauksessa, niin sillä lihaksella itsellään, niin sillähän on tietty niin kuin pituusvoimasuhde olemassa. Eli tietyillä lihaspituuksilla se tuottaa tietyn määrän voimaa. Ja suurin osa luurankolihaksista toimii niin, että niin sanotussa anatomisessa lepopituudessa ne tuottaa isoimman voiman. Ja lähinnä johtuu siitä, että kun siellä on tämmöisiä aktiinimyosiinifilamentteja, jotka liikkuu toistensa lomiin, muodostaa poikittaisiltojen määrä, niin kun sitten oikeasti määrää sen voiman tuoton, niin tavallaan se on ensimmäinen ja se on lähes kaikilla lihaksilla, se on niin kuin nouseva, laskeva. Eli suunnilleen voisi sanoa, että se lihaksen keskipituudella tuotetaan se suurin osa voimasta. Se on niin kuin lähes kaikissa lihaksissa aika pitkälle sama. No sen jälkeen tulee tietysti sitten niin kuin vipusuhteet, eli se mekaaninen muutos siinä vivussa. Ja nyt kun sä ajattelet polven ojennusta, niin sehän niin kuin muuttuu siellä, että se vipusuhdehan on huonoimmillaan silloin, kun polvi on ihan koukussa. Kun sä ojennat jalkaa, niin se vipusuhde paranee koko ajan. Ja tässä usein tullaan siihen virheeseen, että ajatellaan, että okei, nyt siellä on hirveästi voimaa siellä lopussa, koska vaikkapa jalkakyykyssä tietysti loppu on kevyempi kuin alku. Mutta nyt pitäisi miettiä, mistä se johtuu. Sehän ei johdu siitä, että se lihas tuottaisi niin paljon voimaa siellä, vaan siitä, että se vipusuhde muuttuu edullisemmaksi. Mm-hmm. Niin se on niinku se toinen asia. No sitten tietysti täytyy muistaa myös semmoinen juttu, että nyt kun me liikutetaan tässä tapauksessa esimerkiksi polviniveltä, niin nyt se, kuinka nopeasti me vaihdetaan se liikesuunta, kun me tullaan tänne niin kuin täysin venytettyyn tilaan täällä ja lähdetään ojentamaan sitä jalkaa, niin nyt se muutoksen vaikutus, että jos me niin kuin heilautetaan se tosi nopeasti sieltä, niin me saadaan varastoitua semmoista potentiaalienergiaa, joka voidaan hyödyntää liike-energiana. Mm. Ja sillä on oma vaikutuksensa, koska se auttaa sitten sitä liikettä vähän sinne loppuun. Eli meillä on tavallaan enemmän kuin sillä tavalla supistettuna, että me jätettäisiin se liike, pysäytettäisiin tänne alkuun ja sitten lähdettäisiin liikkeelle. Ja sitten kolmas asia on vielä se, että nyt kun me tehdään jotakin liikettä toistoja, niin siinä on semmoinen tilanne, että se lihas itsessään väsyy sieltä loppuosasta aika paljon niiden viimeisten toistojen aikana, ja se johtuu myös osittain siitä, että nyt se liikenopeus hidastuu, niin sen yhden toiston aikana kumuloituva kuormitus ja väsymys vaikuttaa siihen. Eli tavallaan meidän pitää vähän miettiä, että jos meillä nyt on joku tietynlainen kuormituskäyrä vaikkapa polven ojennukselle, niin sanotaan, että se olisi tietyllä tapaa nouseva, yleensä noin 95-100 astetta ojennusta on se, missä me tuotetaan suurin voima. Eli silloin se kuormitus pitää olla suurimmillaan, sitten se täytyy laskea melko nopeasti sitä loppua kohti. Niin yleensä me joudutaan sitä loppua vielä suhteessa vähän enemmän niin kuin keventämään, jotta me saadaan ne viimeiset toistotkin kokonaisena toistoon. Ja nythän tässä tulee hyvä esimerkki, kun alun perin, jos mennään kauas taaksepäin, vaikkapa nautiluslaitteet, mitkä tuli jo 70-luvun lopussa, missä ne oli kaikissa Arthur Jonesin kehittämät laitteet. Joo, mä joskus vierailinkin siellä Floridassa ja tapasin sen aikanaan. Ja no silloin oli semmoinen vähän omintakeinen teoria, että kaikissa liikkeissä kuormituksen pitää nousta loppua kohti, ja se nyt ei oikeastaan missään liikkeessä toimi sillä tavalla. Ja no esimerkiksi se heidän alkuperäinen polven ojennus tai jalkaojentajalla, että hän oli semmoinen, että se oli tosi raskas lopussa, tosi kevyt alussa, niin sitä joutui niin kuin hirveällä vauhdilla potkimaan, että saa jalat suoraksi. Ja ylipäätäänkin nyt, jos lähdetään niin kuin ajattelemaan jotain, niin sun on aika helppo testata laite, kun sä teet sillä tavalla, että vaikkapa se nyt olisi joku rintaprässi, niin nyt kun sä lähdet tekemään sitä laitetta, sä katot, montako toistoa sä saat kädet suoraksi koko liikealueen, odotetaan, niitä tulisi vaikka 5. Ja nyt jos se laite on tehty niin, että sen kuormitus vastaa sun voimantuottoa, niin yleensä se loppuu sitten 1-2 toiston aikana. Mutta nyt jos se laite on semmoinen vaikkapa näin, että se kuormitus on hirveän korkean lopussa, niin siinä käy niin, että sä saat täysiä toistoja, 5 kappaletta. Sitten sä pystyt ehkä tekemään 5 lisää puolikkaita, niin. Sitten sä voit vielä tehdä muutaman kolmasosa, 1/4 toiston, niin se ei ole niin kuin tavallaan kertoa, että silloinhan se ei toimi niin kuin sen pitäisi niin toimia, vaan se pitäisi mennä niin, että kun sulla on se viimeinen toisto tehty, niin sitten se seuraava, se vaan stoppaa jossain vaiheessa, niin. Mutta et sä pystyy enää tekemään jotain puolikkaita niin. Ja muuta siihen perään. Et se on niin kuin omalla tavallaan semmoinen aika tärkeä pointti. Ja sitten siinä on se, että kun se tehdään se kuormituskäyrä oikealla tavalla, niin sulla pysyy
parempi kontrolli siihen liikkeeseen, koska sun ei tarvitse käyttää niin kuin liike-energiaa siihen, että sä saat heitettyä sitä liikkeelle, jotta sä saat sen toiston tehtyä loppuun asti. Niin omalla tavallaan voisi sanoa, että ne viimeiset toistot, jotka halutaan mahdollisesti viedä ihan loppuun, on turvallisempia tehdä. Tämä on muistaisesti, jos on koulutusaikareen, niin silloin niin tajusin sen kongen. Kaikki oli semmoisia, että se oli raskain tässä näin. Joo. Sitten sai vielä hyvä supistuksen, kun se keveni. Joo, kyllä. Siis taas kun jotkut hammerit, ei vaan hammerit, mun mielestä, että siltä oli tosi raskaita no, lopussa. Joo, valitettavasti. Mä en saa mitään tuntumaan sillä. Joo, ja valitettavasti ne tekee aika monet laitteet vielä. Ne on muuttanut aika paljon niitä silloin aikanaan, kun sitä keskusteltiin aika tavalla, niin nyt nekin on vaihtanut niin kuin ne selkälaitteet. Joo, se just meille tuli Oulun selkälaitteet, niin joo. Mä ajattelin, että on semmoisia, niin sitten mä kokeilin, että ei tähän toimikin ihan hyvin. Joo, ne on muuttanut niitä, koska ne totesi itsekin jossain vaiheessa, että tämä ei vaan nyt oikein niin kuin toimi, niin kuin tämän pitäisi toimia. Mutta ainoa, missä ne on vieläkin vähän hakoteilla, on punneruslaitteet, koska niillähän on sama juttu aina vaan, että se raat tulee koko ajan raskaammassa liikestä loppuun kohti. Niin, varsinkin vipuvarsi. Niin nimenomaan joo, että se on vähän hassusti tehty, koska se ajatushan menee usein näin, että okei, joku ajattelee, että kun mä teen penkkipunnerusta, mä vaikka rinnan päältä saan nostettua 100 kiloa, niin jos mä teen puolikkaan toistoon puolivälistä, niin kyllä mä saan 120 ylös, mikä on ihan normaalia. No, sitten sitä ruvettaisiin niin kuin miettimään, että no silloinhan sen kuormituksen pitää kasvaa, koska mä oon vahvempi siellä, mutta nyt jos tämä olisi totta, niin silloinhan esimerkiksi voimanostokisoissa, nyt puhutaan raakapenkistä ilman penkkipaitaa, niin silloinhan kävisi aina niin, että jos mä saan sen 2 senttiä liikkeelle, niin mä en ikinä missaisi, koska munhan teoriassa pitäisi olla koko ajan vahvempi. Mutta lähes kaikki penkkinostot, siis suurin osa niistä, mitkä ei mene loppuun asti, niin kyllä ne tyssää siinä puolen välin ja lopun nurkilla. Ja se johtuu vaan siitä, että silloin kun me tehdään semmoinen hidas maksimaalinen suoritus, niin se kumuloituu se tavallaan väsymys sen yhden toiston aikana niin paljon. Että se on enemmänkin sitä niin kuin paranevia vipusuhteita ja niinkään paljon sitä lihaksen voimantuoton lisääntymistä, mikä siinä vaikuttaa. Tietysti penkissä on se, että kun siellä on ojentaja ja tulkaväärintä, siellä on isot asiat, kyllä se siis monta lihasryhmää, mutta siitä huolimatta siinäkin liikkeessä, niin sen pitäisi jonkun verran sen kuormituksen vähän laskea sitä loppua kohti, jotta sen pystyy tekemään kokonaisia toistoja. Joo, se on totta. Tosiaan itse nykyään kaikki laitteet, niin sen huomaa heti, että onko se semmoinen, missä saa se hyvin. Niin se supistuu mulle tärkeä, että jos se jää vajaaksi koko ajan, niin se on vähän. Ja sitten kato, se mikä siinä tulee isoimmaksi ongelmaksi on se, että nyt kun sulla on se tietty määrä voimaa, minkä sä tuotat siellä liikkeen lopussa, niin nyt jos sulla on se nouseva, laskeva kuormituskäyrä, niin silloin siellä keskiosalla sulla on niin kuin tietty määrä kuormitusta, niin kuin sulla pitääkin olla. Mutta nyt jos se liikkeen loppu on todella raskas, niin sehän tarkoittaa sitä, että keskellä se on kevyempi. Eli nyt sulla on siinä keskialueella, missä sulla pitäisi olla paljon kuormitusta, sulla on todella pieni kuormitus ja silloin se niinku harjoitettavuus kärsii tosi paljon. Koska niinku sillä alueella, missä sitä kuormaa oikeasti tarvittaisiin, niin sitä ei sitten sen kuormituskäyrän johdosta ole siellä. Ja se on kuitenkin se on niinku, oikeastaan se on se kaikkein tärkein alue, se keskialue sille lihakselle. Että okei, se, niin kun säkin puhut siitä, että viedään joku liike loppuun ja muuta, niin siinä on se tietynlainen niin kuin tuntuma, mikä siellä lopussa on, mutta sillä taas niin kuin sen lihaksen kasvun kannalta ei ole hirveän paljon loppujen lopuksi merkitystä. Se on enemmän semmoinen niin kuin tunteeseen liittyvä juttu. Että onko se sitten, olisiko se tärkeintä tehdä esimerkiksi penkkeistä tätä kohtaa? No, edestä koko. Se onkin hyvä kysymys, Tietysti vähän riippuu mikä, mutta tietysti puhutaan ihan niin kuin kehonrakennuksen näkökulmasta, ei voimaa hankkeen. Esimerkiksi Kolemani maailman isoimman menestyneen, niin sehän tekee niin kuin kaikki niin, tavallaan sen vahvalla alueella. On, ja sitten jos sä muistat toisen kaverin takavuosilta, semmoinen kuin Sergio Oliva, niin Olivahan oli hyvin tyypillinen semmoinen harjoittelija, että se todella paljon liikutti rautaa siinä keskialueella. Ja kyllä se niin kuin oikeastaan se syy, mä ymmärrän sen siinä mielessä, että se keskialue, mistä just puhuttiin, että se on niin kuin lihaksen voimantuoton kannalta vahvin alue, poikittaissiltojen määrä on suurin aktiini myös filamentin välillä, niin se on niin kuin se tärkein alue, missä sitä kuormitusta tarvitaan paljon, että se alku-loppu ei ole niin tärkeää, mutta nyt täytyy muistaa, että tämä on kehonrakennuksen näkökulmasta, jos me puhutaan voimaharjoittelusta, nopeusharjoittelusta, se on ihan eri asia. Niin, silloin maailmasta jo. Kyllä, mistä se sun tietotaito tulee? Onko ne käynyt kouluja? Mistä ihmiset tulee?
No se oikeastaan tavallaan, se, siis mulla ei ole niinku semmoista mitään taustaa, että mä en voi sanoa muuta kuin olevani itse oppinut. Et silloin 80-luvulla mä joudun perehtymään tosi paljon anatomiaan, fysiologiaan, biomekaniikkaan. Lähinnä sen takia, koska me oltiin aika paljon fysioterapeuttien, lääkäreiden kanssa tekemisissä ja sitten siellä Jyväskylän yliopistossa tehtiin sitä tutkimustyötä paljon, niin se oli vaan niin kuin pakko perehtyä niihin asioihin, että mulla ei ole mitään semmoista tutkijan taustaa, että mä voin hirveitä niin kuin faktaväitteitä mistään esittää, että jutut on semmoisia, mitä mä oon lukenut tutkimuksiin, perehtynyt niihin, mutta sitten sitä käytännön kokemusta on tullut empiiristä kokemusta todella paljon vuosien varrella, että se nyt antaa sitten jotain. Se kyllä käytössä mun mielestä vaan niin kuin, siis kaikki itsekin tutkimuksia on tullut georakennuksia, niin kyllä ne on sille aika vajavaisia, ne, siis kun vertaa miten itse elää, miten tutkimus tehdään. Mm, kyllä se on. Kaikki jutut tehdään vaikka esimerkiksi yksi jalanojennussarja ja siitä tutkitaan jotakin, niin mitä tekemisessä, jos mä tein tunnin jalkareita. Joo, se on. Ja kyllähän se, niin kuin se isoin asiahan, niin kuin mitä mä oon oppinut vuosien varrella, että nyt jos ihan lähdetään niin kuin ihan siitä harjoittelun perusteista liikkeelle, niin nyt tietysti ihan ensimmäinen pitää olla aina se tavoiteasetanta, että mihin me niin kuin, mitä me niin kuin halutaan tehdä. Että kehonrakentajalla tietysti halutaan lihasmassaa mahdollisimman paljon ja sen jälkeen kun kilpailutilanne tulee, niin pitäisi saada rasvat pois, että se massa myös erottuu ja keho olisi sopusuhtainen ja muuta. No voimailussa se on jotain muuta. Kamppailulajeissa se on jotain, eli tarvitaan voimanopeusominaisuuksia. Tavallaan se niin kuin selkeä lähtömääritelmä, että mitä me ollaan tekemässä. Ja tietysti kehonrakennuksessa, jos puhutaan, niin tavallaan aina olisi hyvä muistaa se, että sulla pitäisi olla tietynlaiset kehon suhteet, mielellään aika ohkaiset nivelet ja tavallaan kehon mittasuhteet tietynlaiset, jotta niin kuin voisi ajatella, että tällä yksilöllä tai tällä urheilijalla on mahdollisuuksia niin pitkälle päästä, mihin hän tähtää. Tähtäähän voi olla piirikunnallinen, SMM, Mr. Olympia, mitä tahansa, mutta se pitäisi se tavoiteasetanta laittaa niin kuin vähän perspektiiviin sen oman potentiaalin kanssa. Ja no sitten tietysti seuraava asia on se, että ruvetaan harjoittelemaan, jos ollaan pidemmälle päästy. Niin kuin sun kanssa silloin aikanaan ajateltiin vähän, niin meillä oli pohkeet, reidet. Tavallaan niin kuin laitettiin vähän painopisteeksi, että halutaan niitä kehittää ja se oli sitten, palataan siihen vaikka kohta. Mutta niin kuin se perusajatushan oli silloinkin, jos muistat, niin mehän toimittiin niin, että mä kattelin 2 viikkoa. Mä en oikeastaan sanonut eikä tehnyt mitään, mä vaan seurasin niin kuin joka treenin, mitä sä teet, koska se oli tosi tärkeää, että mä vähän näin, miten sä teet tietyt liikkeet, minkälaisia liikkeet sä käytät, minkälaisia liikealueilla, minkälaisia sarjoja, painoja, taukoja, siis oikeastaan niin kuin kaikki. No sitten mä jotain vähän kyselin siinä ja muuta, mutta se niinku oleellinen asia, mikä mun mielestä kauhean usein unohtuu, kun aletaan tekemään harjoitusohjelmia jollekin yksittäiselle urheilijalle, niin aika tärkeä pointti olisi vähän selvittää niinku sen kyseisen henkilön lihassolun jakaumaa. Eli se on niinku tosi tärkeä, se vaikuttaa oikeastaan kahdellakin tasolla. Mutta se, että jos on semmoinen tyyppi, jolla on sanotaan niin kuin keskivertoon verrattuna suhteellisen paljon nopeata lihassolutkoa ja siellä vielä sitten on kahden tyyppisiä, on oksidatiivisia ja glykolyyttisiä, eli toiset niin kuin oksidatiiviset kestää kuormitus vähän enemmän, mutta tuottaa paljon voimaa, sitten glykolyyttiset lihassolut nopeat on semmoisia, että ne niin kuin tuottaa erittäin paljon voimaa, mutta ne kestää myös hyvin vähän aikaa kuormitusta. Eli tyypillisesti maailman huippu pikajuoksijalla on yleensä kohtuullisen paljon sitä solukkoa ja nimenomaan näin. Ja tietysti täytyy muistaa sekin, että nyt kun puhutaan hermolihasjärjestelmästä, niin nythän niin kun hermotus toimii niin, että tietyt motoriset yksiköt ohjaa vain joko nopeita tai hitaita lihassoluja. Ja tavallaan sielläkin on vähän eroja, eli jos nyt pannaan ihan pähkinänkuoreen tämä homma, niin yleisesti ihminen, jolla on dominoivasti sitä nopeita lihassolukkoa, niin se tarvii niin kun hyvin ison mekaanisen tehon siihen harjoitteluun, mutta sitä määrää ei saa taas olla liian paljon per harjoituskerta. Ja sitten toisaalta mennään vähän yksilöllisemmälle tasolle, että miten usein se harjoitus yhtä lihasryhmää kohti toistetaan. Ja silloin sun kanssa me tehtiin aika pitkälle niin, että silloin kun oli semmoisia kovia treenipäiviä, niin me koostettiin vaikkapa joku rintalihastreeni, niin semmoinen 6-8 sarjaa, mutta oli äärettömän kovia ne sarjat. Ja sanotaan
Mä luulen, että keskimäärin se oli ehkä kerran 5-6 päivää suunnilleen, mitä me tehtiin se lihasryhmä. Se tuntui niin kuin toimivan aika hyvin ja mä en ole, tiedä onko susta lihasbiopsioita otettu koskaan. Siis niin kuin ihan katsottu suoraan lihasnäytteestä. Ei mun mutta yksi jännä juttu, mutta otettiin semmoinen geenitutkimus tuossa viimeksi. Okay. Kielestä jostain. Joo. No nyt tuli tulokset. Okei. Okay. Ja aina on puhuttu mun geeneistä, niin, siinä oli esimerkiksi semmoinen verta, että onko mä sopiva kestävyysurheilu vai voimaurheilu. Tulos on, että olet sopiva kestävyysurheilu paljon sopivampi. Muistatko, mihin se niinku perustuu, että mitkä ne perusteet? Se on mulla täällä, mä en edes vielä perustunut. Joo. Voisi sulle lähettää sen? Joo, lähettä, voisi ihan mieleen. Mä en tiedä, mikä on kun... Okei, joo. Eli semmoinen tulos oli. Joo. No, jos se on niinku tämän tyyppinen, niin sehän ei silloin kerron esimerkiksi sun lihasjoulusolujakaumasta oikeastaan yhtään mitään. Ja tavallaan se, joo, mistä äsken puhuttiinkin, niin se mun mielestä se on niinku se peruslähtökohta, että mun pitäisi aina valmentajana tietää se, että minkä tyyppinen tämä ihminen on. Koska siinä on myös toinen asia, että kun mä oon tosi paljon noiden kamppailu-urheilijoiden kanssa, lähinnä painijoiden, judokoiden kanssa tehnyt voimanopeusharjoittelua ja muuta, niin sitkin tulee semmoinen aika selkeä trendi, että ne nopeuspainotteiset tyypit on semmoisia, että niillä myöskään niinku se hermolihasjärjestelmä ei kestä määrällisesti niin paljon kuormitusta kuin semmoinen hidassolusempi tyyppi, koska niillä todennäköisesti se niin kuin toimintakapasiteetti on niin korkea, että se kuormittaa sitä hermostollista systeemiä ihan toisella tavalla. Ja sen takia niin kuin sunkin kanssa mun mielestä sen niin kuin näki tosi nopeasti, että se semmoinen ei liian iso määrä, mutta erittäin kova teho, niin se on se, mikä niin kuin toimii. Tarkoittaa se esimerkiksi käytännössä sitä, että saat niin kuin tavallaan niin paljon tehoja esimerkiksi yhdessä toistosta, verrattuna toiseen solujakaumaan. Joo, tai sanotaan ehkä enemmänkin sarjatasolla. Okay, sä saat yhdessä sarjassa, yhden sarjan aikana sä saat mitattua, ulos mitattua. Niin. Ja niin kuin muistat, se no mulla jäi niin kuin elävästi mieleen, se oli niin kuin voimailusuorituksena niin eksoottinen juttu, että mä en ole ikinä nähnyt. Se oli ehkä varmaan se kovin rintatreeni, mitä silloin tehtiin, niin sehän oli sillä tavalla, että me vähän muutettiin sitä, kun sun niin punnerusliikkeet, sä teit ne sillä tavalla, että sulla oli jonkun verran kyynärpäät sisäänpäin, ei ihan kylissä, mutta kuitenkin vähän sisäänpäin. Ja sitten mä niin kuin halusin, että me saadaan pectoralis majoris niin kuin toimimaan paremmin ja sen vetokulmahan saadaan paremmaksi, kun me otetaan se kyynärpää ulospäin. Eli olkavarren luu viedään tuonne sivulle. Ja sittenhän me tehtiin niin, että se pääliike omalla tavallaan, niin me tehtiin vinopenkkiin. Se oli 30 asteen penkki, me tehtiin Smithissä sitä. Joo. Ja me vielä muutettiin se liikealue niin, että se tanko lähti ihan täältä, siis lähes voisi sanoa, ei nyt ihan kurvu, mutta ihan yläriivästä, solisluiden kohdasta kyllä. Ja niin kuin nyt kaikki tietää, niin sieltä kun sä punnerrat, niin sä oot huomattavasti heikommassa asemassa, kun punnertaat tästä rinnan keskikohdalta. Niin siinä sä teit Smithissä, silloin se oli semmoinen treeni, että me lähdettiin niin kuin liikkeelle, että meillä oli kaksi sarjaa sitä. Ja se ensimmäinen sarja oli sillä, että me lähdettiin 232,5 kiloa, sä teit kakkosen kurkun päältä sillä ihan omin voimin. Mä autoin siihen pari toistoa, sit heitettiin 40 pois, muutama toisto pari autettua lisää päälle, vielä 40 pois. Ja sillä tehtiin, ehkä kolmonen tuli omin voimin, mä autoin pari, että siinä tuli noin 10-12 toistoa, mutta nyt jos me mietitään, miten ne toistot tuli, niin sähän voisit ne tehdä suoraan jollakin painolla, ehkä 170 kiloa, jotakin tällaista, 180. Mutta nyt me tehtiin sillä tavalla, että lähes jokainen toisto oli melkeinpä maksimaalinen suoritus. Eli me tehtiin melkein niin kuin 10-12 maksimi ykköstä, siis hyvin lähellä sitä. Ja tämä kaikki tapahtui yhden sarjan aikana, eli me saadaan niin kuin se mekaaninen teho siinä sarjassa äärettömän korkeaksi. Niin se niin kuin tavallaan toimii tosi hyvin sun tapauksessa. Sitten oli kohtuullisen pitkä tauko seuraavaan sarjaan. Ja siitä me tehtiin se, mä en nyt muista oliko se 7 vai 8 sarjaa rintalihaksi, mutta se oli niin kuin siinä se rintatreeni. Mutta se mikä oli kaikkein koomisinta, mä en tiedä muistaaks sä ite, mutta sullahan oli semmoinen tietynlainen fiksaatio niin kuin siihen voimatasoon. Että sun piti aina olla varma, että onko mä vielä vahva jätkä. Niin sen treenin jälkeen sinulla oli pakko mennä penkistä kokeilemaan, että tuleeko 250 kiloa sieltä. Ja mä sanoin, että make, tämä on ihan hullu, että se ei ole mitään järkeä. Mutta täytyy kokeilla. Sitten me käveltiin penkkiin ja sitten saatit sen 250 semmoisen aivan älyttömän kovan rintatreenin jälkeen. Mutta ne on niinku vähän semmoisia juttuja, missä tietysti tavallaan pitäisi olla varovainen. Mutta
Mutta sitten ainoa juttu, mitä me ei sun kanssa kokeiltu, mä voin sen nyt, mä en ole sitä ikinä sulle sanonutkaan, mutta yksi tapa, mikä olisi vielä soveltunut sulle, olisi ollut semmoinen eksentrinen, eli niinku pelkien negatiivisten käyttäminen harjoittelussa, mutta siinä on se ongelma, että se joudutaan tekemään 20-30% isommilla painoilla kuin mitä sä tekisit niinku normaaleja eksentrisiä suorituksia. Niin me oltaisiin oltu niin järkyttävissä painoissa, että mä pelkään, että siinä olisi paikat hajonnut, mutta se on semmoinen harjoitustapa, joka nyt siinä mielessä kannattaa tuoda esille, että varsinkin tämmöisten nopeasolusten tyyppien kanssa, niin se soveltuu kyllä silloin tällöin harjoituksiin lisättäväksi. Mutta siinä on niin kuin kaksi asiaa, missä tehdään usein virhe, kun vaikka nyt esimerkiksi leuanveto, mikä on aika helppo tehdä, kun sä kävelet ylös ja pudotat lisäpainon kanssa itseäsi alaspäin, niin siinä on niin kuin kaksi asiaa. No nyt ensimmäinen on se, mihin mä törmään usein, kun urheilijat tätä tekee. Oletetaan, että jonkun vaikka leuanveto maksimi olisi, että se saa 50 vaikkapa nyt kakkosen tai kolmosen. No sitten me halutaan, että me nostetaan 30% sitä kuormitusta ja tehdään 2 tai 3 negatiivista. No sitten yleensä ajatellaan, että 50 kiloa on siihen 30%, eli 15 kiloa lisää 65, mutta se on jo ensimmäinen virhe. Koska nyt sähän nostat myös sun kehoa. Eli jos mulla on 100-kiloinen urheilija, 50 kiloa, niin sun pitää ottaa 150 kiloa, siitä se 30%. Eli se onkin 45, eli 50 sijasta sulla on 95 kiloa sitä painoa. Ja tässä kun usein menee se negatiivinen harjoittelu pieleen, sitä tehdään liian pienellä painoilla, kun lasketaan ne prosentit väärin. Ja sen takia se ei tuota hirveästi tuloksia. Montako toistoa? Siinä on hyvä määrä negatiivisia pelkästään otetta. Joo, yleensä semmoinen 2-3, ei juuri sen pidempi. Ja siinäkin on yksi semmoinen asia, sitä tutkittiin tuolla 90-luvulla muutamassa hassussa tutkimuksessa. Ja esimerkiksi tämä proffa, tämä Paavo Komihan, tiesi siitä niin kuin ehkä enemmän kuin kukaan muu siihen aikaan. Että hän oli niin kuin tosi pitkälle perehtynyt ja tutkinut siihen. Ja tutkinut sitä ja siinä on yksi mielenkiintoinen juttu, että nyt se tapa, millä yleensä negatiivisia tehdään, vaikkapa tässä leuanvedossa, on tosiaan se, että kiivetään johonkin pallille, sitten otetaan jalat pois pallille, ruvetaan laskemaan. Mutta itse asiassa se hermotuksellisesti sekin toimii niin, että kun siihen alle tulee konsentrinen, submaksimaalinen suoritus ja siitä jatketaan suoraan, niin se tehostaa huomattavasti sitä eksentristä osuutta. Eli tavallaan se pitäisi tehdä niin, että sulla on joku kaveri, joka nostaa ne painot ylös, sä tavallaan nostat oman kehon painos ylös, ja sitten kun sä oot tullut tänne, saman tien sä lähdet laskemaan ja se kaveri vapauttaa ne painot, niin se niinku käytännössä saadaan se teho siihen harjoitteeseen aika paljon paremmin. Mehän tehtiin vaan sellainen kevyempi versio, niin esimerkiksi ojennuksen kaikkea, että autettua negatiivisia, että mä nostan nämä painot vastaan, sillä tavalla ne painoja niin isoja, se toimii taas tosi hyvin. Joo, se on niinku yksi sovellus siitä, mitä voi tehdä. Joo. Se oli ihan, se toimii vinopenkissä aika paljon tuommoisessa. Joo, kyllä. Siihen murreeniin vielä, tuossa tulikin aika paljon sitä, mutta miten ensin seurasit mitä mä tein ja sitten vähän korjailtiin mitä tein ja miten ne rakensit ne reenit sitten, oliko mentiinkö me vaan tekemään jotain, mä en muista sitä asiaa. Niin joo, kyllä se niin semmoinen tietty ajatus oli, että se vähän niin kuin tavallaan riippuu aina siitä urheilijan, niin kuin, että mikä se tausta on, mitä on tehty, missä kunnossa ollaan ja muuta. Että, kyllä se niin kuin aika pitkälle meni siihen, että jos nyt ylipäätäänkin ajatellaan sun tyyppistä kaveria, niin jos ajatellaan vähän pidemmällä jaksolla sitä harjoittelua, niin semmoinen tietty perusjuttu, mikä olisi hyvä lisätä sinne johonkin, silloin, sanotaan nyt pari kertaa vuodessa, 3 maksimissaan, niin olisi semmoinen 2-4 viikon harjoitusjakso, jossa tehdään erittäin pitkillä toistomäärillä kaikki. Joo. Eli puhutaan ihan 50, 25, 50, jopa 100 toiston sarjoja. Se merkitys on siinä, että silmä saadaan vähän niin kuin hiusverisuonisto, eli kapillaariston tehoa parannettua, mutta sitten lihassoluissa, kun on nämä mitokondriot, eli tavallaan niin kuin lihaksen, voisiko sanoa, energiatehtaat, niin muutamat tutkimukset ihan selkeästi osoittaa, että niiden toimintakapasiteettiin saadaan parannettua semmoisella pitkäkestoisella harjoitteella. Ei niin, että lähdetään juoksemaan, koska siinä ei ole kuormitusta juuri yhtään, että nyt pitää olla jonkun verran kuormaa, mutta kuitenkin niin vähän, että pystytään se 50-100 toistoa sarjassa tekemään, niin se on tavallaan niin kuin semmoinen hyvä pohjanrakennus, vaikka kuulostaa älyttömän pitkiltä ne toistopäärät, mutta se on yllättävän toimiva juttu. Mutta sitä ei kannata tehdä kuin ihan muutama viikko kerralla ja sitten siitä niin kun mennään siihen normaalitreeniin. Ja
No kyllähän periaatteessa se ajatus sunkin kanssa oli, että niin kuin tavallaan ne sarjapituudet olisi siellä 8-12, ehkä sun tapauksessa enemmän 6-10 nurkilla. Eli se olisi niin kuin se suuri osa sitä treeniä, miten se tehdään, mutta sitten niin kuin sullahan tehoja jouduttiin rullaamaan ylös ihan eri tavalla. Eli sanotaan semmoinen ihminen, jolla on lähempänä normaalia lihassolujakaumaa, niin se voi enemmänkin tehdä semmoisia ihan niin kuin normaali sarjoja ilman mitään ihmeellisyyksiä, mutta se joutuu volyymiin tekemään enemmän, eli siellä pitää määrää olla silloin enemmän siinä harjoitteessa. Ja sulla taas niin kuin pyrittiin, että olipa se toistomäärä sitten 6, 8 tai 10, mitä sarjaan tuli, niin silloin kun oli kova päivä, niin se tehtiin lähes maksimaalisilla toistomäärillä, painomäärillä. Ja sitten taas kevyempänä päivänä saatettiin tehdä sillä, että siellä ei ollut mitään sen kummempaa, että tehtiin muutama sarja, vaan se mitä omin voimin tuli ja se oli siinä se homma. Mutta tavallaan se tietynlainen vaihtelu, että siinä on niinku selkeä progressio takana, että me haetaan jossakin tietyssä pääliikkeessä. Sulla se nyt oli silloin esimerkiksi vinopenkki Smithissä, niin me pyritään siihen, että ne niinku sarjapainot nousee pikkuhiljaa, eli se on niinku kaiken ajan, eli sitä voimaa on pakko saada vähän lisää. Mulla silloin se yleensä on, niin. Sitä melkein, se vaan niinku, siis kun paino kasvaa, niin jääs kasvaa. Kyllä se yleensä pitkällä tähtäimellä, niin. Se on aina näin, että tietty vaihe voidaan saada hermostollista, neuraalista voiman lisäystä, mutta pitkällä tähtäimellä kyllä se rakenteellinen, eli lihasmassan kokoon liittyvä voima, niin kyllä se lisääntyy sieltä sen harjoittelun kautta. Että ehkä siinä tärkeä oli sun kohdalla vaan se, että siinä oli se pieni vaihtelu siinä tehossa, että jos tuli äärettömän kova treeni, niin seuraava oli hiukan iisimpi, sitten saattoi tulla kova treeni, sitten vedettiin aika kevyeksi yksi väliin, taas mentiin sinne kovaan, keskikovaan, kovaan, kevyeen. Että semmoinen niin kuin tietynlainen vaihtelu siihen täytyy saada, ettei se mene monotoniseksi se harjoittelu. Miten kun nyt on tuolla netissä vielä paljon keskustelua, onko se pakko tehdä se sarja painoja, eli ihan loppuun asti, eikö se ole pakko tehdä? Mä oon sitä ymmärrytty, että kyllähän sitä, siis pakkohan se on tehdä. No tota... Jossain vaiheessa. Joo, kyllä siinä on, mä luulen, että sitä pitäisi vähän niin kuin miettiä taustalta, että mikä se syy on ja miksi se tehtäisi, niin tota... Jonkun verran on, tai siis en mä tiedä, kai se on jo aika pitkällekin hyväksytty tosiasia, että tuo laktaati eli maitohapon muodostumisella on jotenkin kohtuullisen keskeinen osa siis siinä lihasmassan kasvun aiheuttaa aikaansaamisessa. Ja yleensä kun se sarja viedään loppuun, niin sitä enemmän sitä niin kuin lihaksiin tulee sen sarjan aikana, että sitä taustaa vasten se kuulostaisi, että se pitäisi näin olla. Jotenkin mä oon niin kuin vähän huomannut, että taas kerran kun mennään sun tyyppiseen nopeasoluseen kaveriin, niin kyllä mä käyttäisin aika paljon sitä, että ne sarjat viedään loppuun. Mutta sitten kun me mennään vähän niin kuin ehkä keskivertoihmiseen, niin sit voi olla, että jonkun verran semmoistakin treeniä, missä nyt ehkä jää se toistopari auki, mutta sitten sitä volyymiä pitää taas olla enemmän, niin se voi olla osa sitä harjoittelua, mutta niin kuin sanottu, niin kun se ei saisi olla monotonista, niin kyllä mä luulen, että aika iso osa, niin kuin, että suurin osa siitä harjoittelusta olisi todennäköisesti hyvä tehdä niin, että sarjat viedään kohtuullisen loppuun ja sun tapauksessa sit otetaan vähän jotakin autettuja, mitä nyt otetaankin, että eihän ne sinällään, eihän jossakin semmoisessa, että nyt tehdään joku supersarja tai jotakin autettuja toistoita, mutta ei. Ne ei sinällään ole niin kuin mikään itseisarvo, eikä mikään magiikka, eikä mikään taikatemppu. Että kysymys on vaan siitä, että halutaan tietyssä harjoitteessa, tai siis tietyn harjoituskerran aikana saada tietty teho ja kuormitus siihen lihakseen, niin sitten vaan etsitään ne tavat, millä se tehdään. Että ei se joku pakkotoisto tai joku negatiivinen tai joku, niin se ei ole se kysymys sinällään, vaan se on vaan se, mitä meidän pitää tänään tehdä, ja meidän työkalut on tänään tähän se. Että ei se oikeastaan sen kummempaa. Mitäs muuta, että se tulee niin paljon, paljon tähän vielä kysyä. No yksi asia ehkä joo, mistä voisi vähän puhua, niin en tiedä muistat sä itse, mutta se liittyi niin kuin reisilihaksiin silloin. Ja silloinhan niin kuin ajatus oli se, että sulla oli niin kuin itsellä se selkeä tarve, että sä haluaisit enemmän lihasmassaa sinne ja
no tietysti se nyt tuo sit myös pyöräyttä siihen reiteen ja muuta. Ja, näin no, on tärkeä oli tuossa kiikkikä, just se. Joo, eli täällä niin kuin vastuslateraalisen niin, alueella, missä on tämä ulkosyrjä. No siinähän oli joo, kun mä sitä vähän kattelin, niin siinähän niin kuin tapahtui semmoinen aika tyypillinen juttu sulla, että sullahan niin kuin aika tärkeässä osassa oli jalkaprässi. Ja nyt näytti niin kuin aika pitkälle mun mielestä siltä, että sulla on niin kuin syystä tai toisesta tullut semmoinen, niin kuin, kun mä nyt sanoisin, no sanotaan niin kuin hermolihasjärjestelmän tasolla semmoinen toiminta, että kun sulla on liike, missä on lonkka ja polvinivel mukana, eli jalkaprässit, jalkakyykyt, toki on muitakin, niin sulla painottu se aika paljon sinne, että se oli niin kuin pakaralihasta kuormittavaa se tekeminen. Ja sittenhän, no sullahan oli varmaan jalkaprässis 800-900 kiloa, mitä sä liikuttelit, siis sä teit ihan oikeasti toistoja, että se ei ollut niinku tämmöistä nytkyttelyä, niin kuin suurin osa teki semmoisilla painoilla. Niin sittenhän me tehtiin semmoinen muutos siitä, että kun mun piti tavallaan löytää semmoinen tapa, millä mä saan sut niinku oppimaan sen, että sä opit käyttämään niitä reisilihaksia ja sä niin kuin tavallaan sen tekemisen kautta saat opetettua sen sun niin kuin neuraalis- tai niin kuin hermolihasjärjestelmän niin, että sä osaat aktivoida myös ne reisilihakset. Ja siihenhän pitäisi löytyä silloin semmoinen tapa, että meidän pitää löytää semmoinen liike, missä on mahdollisimman paljon liikettä polvinivelessä, mahdollisimman vähän lonkkanivelessä. Mikä niin kuin tavallaan pakottaa sut käyttää reisilihaksia. Ja silloin me mentiin häkkyykkyyn, otettiin jalat ihan alas sinne. No nyt täytyy muistaa, että tämä vaatii terveet polvet. Että nyt jos meillä on polviongelmia, niin tätä ei voi lähteä tekemään. Eli silloinhan tapahtuu semmoinen liike, että sulla on ihan maksimaalinen liike polvinivelessä, mutta melkoisen lyhyt liike lonkassa. Ja sillähän me lähdettiin, eli mentiin niistä 800-900 kilon jalkaprasseista semmoiseen häkkiin, missä paino kelkka 40 kiloa. Sillä ruvettiin opettelemaan, mutta se mikä sulla on aika poikkeuksellista on se, että se sun niin kun hermoston niin kun neuraalinen aktivaatio on, se on jossakin supertasolla. Eli tavallaan se sun kyky oppia omaksua uusia liikkeitä, liikeratoja, liikemallinnuksia, se on niin kun normaalista. Ihan jossain toisessa statuspäivässä. Joo, mutta on peleppu silleen, niin se kun näyttää jonkun, niin joo, se joo, joo. Se tulee onkin. Oh, niin sehän mehän ei tehty kuin pari kertaa sitä liikettä aika pienillä painoilla, ja sitten se pari kolme kerran jälkeen me siirryttiin, mutta sitten jos muistat, me otettiin Smith-kyykky seuraavaksi, ja se oli myös sen takia, että mä eliminoin sillä jonkun verran sitä siis lonkasta tulevaa liikettä, että mä sain kuitenkin pidettyä sen liikealueen tietyssä niin kuin liikesuunnassa, ja sitten vähän jalkoi siirtelemällä me saatiin muutettua sitä ja sen jälkeen sitten pystyttiin siirtymään normaaliin kyykkyyn. Ja sitä prässiähän ei kauhean paljon edes tehty, että jonkun verran, mutta ei hirveän paljon. Ja se oli se, mikä sai niinku erittäin ison muutoksen. Ja mä muistan, sun joku kaveri tuli Oulusta käymään, se ei ollut nähnyt sua 2 kuukauteen ja sehän pysähtyi siihen Goldsin respaan. Mitä sun jaloille on tapahtunut? Ja se oli ihan hämmästyttävä. Avaan pienen päivän kierto tosiaan. Joo. Joka kerta kun mä vein ne samat rikot jalkaan, ne tuntui pienemmältä. Mä muistan aina kukkarista, että todellista. Ja sitten niin kun alkoi niin kävelin, niin siis heilunnan jalat. Niin sviippejä just tuli niin reisin jaksi kasvua ihan järjestelmästi. Oli ihan erinäköistä. Joo, se oli. Ohkeen se sama homma. Joo, se on totta. Joo, oli aika radikaaleja muuta. Että se on niin kuin siinä mielessä se on mielenkiintoista toi homma, että jos me niin kuin otetaan joku kadunmies tosta, niin sille nyt on aika helppo löytää, että me saadaan voimatasot nousee, saadaan vähän lihasmassaa lisää, mutta sitten kun on urheilija, joka on sun tasolla, sä olit jo äärettömän korkealla tasolla tosi paljon lihasmassaa, niin semmoisen urheilijan kanssa, kun saadaan kehitystä aikaiseksi, niin silloin se niinku kertoo, että on ollut niinku hyvällä tavalla harjoiteltu. Joo. Tosiaan kun mä menin sun coachille, se oli 94 jotakin, olisiko kiva. Mä olin itse asiassa, siis kaikki mistä lähti, miksi mä tulin Helsinkiin, oli se kun KP pysyi mun pitämään seminaaria koulussa. Just, joo. Mä sitten, ja mä olin valmistautunut PM-meihin, olin valmistautunut tieteen silloin. Joo. KP sanoi puhujasta, tai joku puhuu ammattilaiskortista, sanoi, että jos on joku muukin titteli kuin SM-titteli. Joo. Että PM järjestää Suomessa koulussa. No mä sitten, okei, mä olen valmistautunut niin. Joo. Menin pitämään tosiaan seminaari, ja sinne mä sitten jäin vähäksi aikaa nyt takahuoneeseen asumaan, kunnes kallinen. Ja muistakin Jari kysyi, että pannaanko ovet lukkoon, että ottaa käydä missään, että ei tarvitse.
vielä mä olinko apina häkissä. Joo. Reenosti ihmiset viikonloppuisin, kun kävin, jäi tollottaa sen ikkunaan. Joo, sen mä muistan. Siinä on leukaloksahti ja välillä. Se oli se syy, miksi mä ylipäätään päädyin Helsinkiin. Coachille. Totta kai kun pääsin laitteita kokeilemaan, niin olihan se niin kuin melkoinen elämys, kun oli ikänsä tehnyt niillä jäikuisilla kolmikasin laitteilla, mitkä Smithikin hinkkasi ja 30 kiloa lisäpainoa, se oli niin nihkiä kulukea. Niin oli kyllä mukava aika. Ja mistä mä en muista sitä, että miten me niin kuin tosiaan, sovittiinko me sitten vähän tämän reenaa yhdessä? Joo, se meni sillä lailla, että me niin kuin ihan mielenkiinnosta, mä niin kuin kiinnosti katsoa vähän, mitä sä treenaat, mitä sä teet. Ja sitten mä jossain vaiheessa vaan aloin kysellä jotain asioita, sit kun mä olin pari viikkoa seuraillut. Että kun mulle tuli niin vaan itselle mieleen, että tuossa on jotain juttuja, mitä voisi ainakin kokeilla tehdä vähän eri tavalla. Ja siitä sitten ruvettiin vaan juttelemaan ja sitten se jotenkin meni siihen, että sitten alettiin vähän miettiä, että olisiko joku painopistealue tai jotain. Ja sitten niin mietittiin, että okei, reisiin takset, mokkeet. Että kun tosiaan mä en koskaan niin kuin sitä ennen. Niinkä sen jälkeen, kun olen niin antanut oman reenin, niin kenenkään käsiä tavallaan, että sen mä en ole luottanut. Niin silloin kun mä tosiaan menin Helsinkiin, mä olin tehnyt 10 kiloa lihasta puoleen vuoteen. Siitä me saatiin hirviä kasvu niin reisiä pohtiin. Sen takia niin just saatiin niin heikkoja, mitä mä en ole saanut ikinä kasvamaan itse. Niin niihin löytyi kyllä keinot. Se, mikä mä muistan, Miina, oli tosi tarkka myös toista nopeudesta silloin. Ja siis ainahan ihminen, itse on kasvanut reenattaa ihmisiä, niin silloin se alkaa sattumaan. Aletaan nykimään ja heilumaan ja tekemään mukaan minkäännäköistä, niin siitä, että se liike pysyy koko ajan kontrollissa ja tasaisena. Joo, se on aika tärkeä. Ja sitten siinä on just se, että se on se tavallaan taas kerran puhutaan siitä hermostollisesta tai siis hermostollisesta tekemisestä, niin se tavallaan, että saadaan pidettyä se liike niillä lihaksilla, mitä me yritetään ja halutaan harjoitella, niin kyllä se on omalla tavallaan tärkeää, että se, koska siihen äkkiä mennään siihen, että tavallaan kun seurataan vaikkapa sen käytetyn painon kehittymisen osalta jotain liikettä, niin se mikä on maailmaa helpointa on tehdä se liike vähän epäpuhtaammaksi. Ja sillä sä saat ne painot nousee ja sulle tulee illuusio, että voimaa tulee lihaksen kasvaa. Itse asiassa on vaan opittu tekemään joku liike vähän huonolla tavalla. Sen takia se oli aika semmoinen tärkeä pointti. Ja varsinkin niiden lihasryhmien osalta, missä on mahdollisesti jotain puutteita, heikkouksia tai vaikea saada kehittymään, niin se on tosi tärkeää. Mutta sitten tietysti tulee tiettyjä liikkeitä, niin kun, jos nyt ruvetaan ihan ruotimaan, ja nyt täytyy miettiä, että nythän me taas puhutaan ammattilaisurheilijan kehonrakennuksen näkökulmasta, että me ei puhuta tavallisen kadunmiehen näkökulmasta, niin vaikka nyt jotkut taljaliikkeet, jos ajatellaan ylätalia, tehdäänpä sitä sitten leveällä, kapeella, miten päin tahansa, niin siinähän on se ongelma, että se kuormitushan on lineaarinen, koska siinä ei ole mitään epäkeskoa eikä mitään, että sulla on sama kuormitus liikkeen alusta loppuun. Ja ongelmaksihan tulee se, että siellä liikkeen loppuosassa, kun, niin kun jos ajatellaan niin kun nyt leveätä selkälihasta latissimus dorsii, niin sehän alkaa olla ihan täysin supistuneessa tilassa, mikä tarkoittaa sitä, että voimantuotto on lähellä nollaa, että sieltä lihaksesta ei enää voimaa juurikaan irtoa. Niin sä joudut kompensoimaan aika paljon niin kuin hauiksilla ja kyynärvarren lihaksilla sitä liikkeen loppuosaa. Ja nyt jos sä teet sen ihan niin kuin niin sanotusti puhtaasti, että sä teet sen vaan ihan niin kuin suoraan vetämällä tällä tavalla ylös alas sen liikkeen, niin ongelmaksi tulee se, että sen painon mitä sä käytät rajoittaa se sun liikkeen lopun heikkous, eli se mitä sä saat käsistä siirti. Ja tämän takia tämä on mielenkiintoinen juttu. Mä aikanaan jo vuonna 1982 oli semmoinen vanha voimanostaja kuin Fred Hatfield, joka oli erittäin kova aikana. Me sen kanssa juteltiin tästä asiasta aika pitkään. Fredillähän oli ihan yliopistotutkinto niin kuin biomekaniikasta ja ylipäätään se oli aika paljon tutkinut harjoittelua. Toisaalta oli myös maailmanennätysmies kyykyssä ja muuta. Että sillä oli myös se käytännön kokemus. Se tiesi niin kuin kahdesta suunnasta tosi paljon. Ja se sanoi, että joo, että hän tietää, että tämä on niin kuin semmoinen pieni ongelma, että tietyissä liikkeissä niin kuin hän ohjaa aina ihmisiä toimimaan niin, että se käytti semmoista sanaa kuin compensatory acceleration, eli semmoinen niin kuin kompensoiva kiihdytys. Ja se tarkoitti sillä sitä, että siihen liikkeen alkuun pannaan semmoinen niin kuin, tavallaan niin kuin ballistinen kiihdytyselementti, että sä vedät sen vähän niin kuin aavistuksen, voisiko nyt sanoa nykäsemällä tai sillä lailla, jotta sä saat sitä liike-energiaa vähän sinne loppuun, niin silloin sä saat sen toiston tehtyä loppuun asti isommalla painolla ja varsinkin ne viimeiset toistot sarjassa.
niin tota, ne on vähän niin kuin semmoisia, koska se ero voi äkkiä olla 2-30 kiloa siinä taljan painossa, mitä sulla on. Ja tavallaan, jos se kilomäärä puuttuu siitä keskialueelta, kun sä treenaat, niin se on aika iso puutos siellä. Mutta ei se tarkoita sitä, että mä niin kuin nyitään sillä lailla, että mä lähden suorana ja sit mä oon niin selkälattia. Eli siitä ei ole kysymys, vaan semmoisesta niin kuin hallitusta kiihdytyksestä, kontrolloidusta siihen alkuun. Ja jos sä katsot ihmisiä, niin suurin osahan alkaa tehdä sitä ihan luonnostaan sillä tavalla, koska se on aika luonnollinen tapa tehdä sitä liikettä. Sitten jos me mennään ihan muihin asioihin, että on vaikka joku niin kuin kuntoutusterapia tai joku tällainen kadun ihminen, joka me halutaan ottaa, niin niille on hyvä luonnollisesti opettaa liikkeet tekemään aika sillä puhtaasti suoraan ja muuta. Että se on niin kuin ihan eri asia kuin mistä me nyt puhutaan, mutta tällaisesta niin kuin sillä tasolla, millä säkin oot, niin siellä on se tietty niin kuin teho ja kuormitus siihen liikkeeseen saatava. Et siinä mielessä jotkut vipuvarsilaitteet, silloin kun ne oikein toteutetaan, että ne antaa siinä keskiosalla sen suuremman kuormituksen, niin silloinhan sun ei tarvitse sitä tehdä, vaan silloin sä voit ihan tasaisella liikkeellä tehdä sen alusta loppuun, koska se loppu kevenee ja sulla on silti siinä keskellä se isompi kuormitus, niin sillä tavalla niillä on oma niin kuin selkeä paikkansa harjoittelussa. Että tota. Täällä oli joku kysymyskin. Jarille kysymys. Suositteletko enemmän monijakoisia ohjelmia 4-5-jakoista, jos haluaa kasvattaa lihasta? Jaa. Mä en koskaan oikeastaan näitä 1- ja 2-jakoisia. No varsinkaan 1-jakoista. Tehdään kaikki samaan kertaan. Koska jostain syystä mä haluan niin kuin iskeä sitä lihasta niin kuin useammasta kulumasta. Että mä teinkö yhtä niistä hauista ajasta tuonne. Mikä on sun mielipide? Monijakoinen vai? Joo, no nyt taas tietysti täytyisi vähän selvä. Okei, oletetaan, että kysymys on taas niin kuin lihasmassan kanssa. Joo, kaikki liittyy. Okei, eli ei puhuta sinällään voimannopeuden hankin. Okei. Toinen asia tietysti, miten pitkällä kyseinen ihminen on, paljonko hänellä on treenitausta, onko hän treenannut vuoden, 5 tai 10. Mutta kyllä yleensä siis, jos nyt puhutaan niin kuin ihmisestä, joka on jo muutamia vuosia harjoitellut ja ihan tosissaan lihasmassaa haluaa lisätä, niin kyllä yleensä se 2-3 osaa jaettu, niin kyllä se tuntuisi toimivan erittäin hyvin, mutta se nyt vähän taas riippuu sitten tietyistä yksilöllisistä ominaisuuksista, mutta kyllä mä olisin ihan taipuvainen samaa ajattelemaan niin kuin säkin, että se ehkä 3 jaettu, jopa 4, riippuen vähän miten se kierto tehdään ja rakennetaan. Niin tota, kyllä se todennäköisesti antaa niinku paremmat tulokset. Ja nyt taas pitää muistaa vähän sekin, että minkä tyyppinen ihminen on, että onko se sun tyyppinen, onko se ihan toisen tyyppinen, hidassolusempi kaveri ja muuta, niin sekin vähän vaikuttaa. Siihen jakohommaan. Ja miten tästä tuli se lihassolusta, niin pitääkö se nyt vaan mennä ottaa se biopsia sitten kaikkiin, eli aletaan reenaa? No ei välttämättä, siis se olisi se tarkin ja paras, mutta tietysti siinä on se ongelma, että se olisi kauhean monesta lihaksesta hakee vähän niin kuin reikimään ja pieniä paloja irti, niin se ei ole kauhean mukavaa, mutta no, mitä yleensäkään on, miten se jatkuu? Joo, no niin oikeastaan se oli se yksi juttu, minkä takia mä sultakin silloin tiettyjä asioita kysyin, että se mitä mä itse, no nyt mä en ole siis 15 vuoteen niin tavallaan kehonrakennuksen kanssa ollut tekemisissä enkä sillä tavalla, että ne on ollut ihan noita voimanopeusjuttuja. Niin. Mutta se mitä mä tein ja teen myös niiden kavereiden kanssa, niin yleensä se, että mä haen tietyissä liikkeissä, mihin osallistuu joko niin kuin moninivel liikkeenä tai yhden nivellä liikkeenä, ne lihakset, mistä mä haluan nyt saada vähän jotain tietoa siitä ihmisestä. Ja yleensä mä teen niin, että ensimmäisen treenikerran aikana, tai ekana mun pitää tietää harjoitushistoria vähän, että miten on treenattu siihen asti, koska sillä on jonkun verran vaikutusta nyt siihen, mitä mä testaan. Ja sit kun mä tiedän sen, että miten tää tyyppi on viimeiset 1,5 vuotta harjoitellut, niin mä otan yleensä ensimmäiseksi niin, että me mennään käytännössä maksimi ykköseen, mutta lämmitellen niin hyvin, että me saadaan se oikein ykkönen selville. Joo. Ja silloin sen harjoituskerran aikana me mennään yleensä siitä, pudotetaan 80%, ja sitten mä haluan nähdä, miten paljon se saa puhtaita toistoja siellä 80% tehtyä. Seuraava harjoituskerta ehkä 5 päivää siitä eteenpäin, 6 jotain tämmöistä, niin mun ei enää tarvii mennä sinne ykköseen, kun mä tiedän sen, mutta me tehdään hyvä lämmittely, ja sitten mä haluan nähdä paljon se tekee 90% siitä maksimi ykkösestä. Ja nyt kun mulla on se oikea maksimimäärä toistoja tiedossa 80% ja 90% suhteessa siihen hänen ykkösmaksimissaan plus se harjoitushistoria, mitä hän on treenannut, niin ne oikeastaan kertoo jo mulla aika paljon siitä. Eli se vaihteluvälihän on
järkyttävän iso, että mulla on ollut semmoisia ihmisiä, joskus sanotaan, että vaikkapa nyt otetaan vaikka penkkipunnerus, mitä kaikki tietää. 100 kilolla tulee 11, sit laitetaan se 80 kiloa, niin semmoiset ehkä kaikkein nopeasoluisimmat tyypit, niin voi olla, että ne saa sillä 80 kilolla kolmosen, nelosen, maks vitosen. Toinen ääripää on erittäin semmoiset kestävyystyyppiset ihmiset, ne saattaa nostaa 15-18 toistoa sillä samalla 80 kiloa. Eli vaihteluväli on ihan hurja. Joo. Ja tavallaan, ja sitten kun mä saan siihen sen 90 kilon tuloksen, mikä se on, niin sitten mulla on jo sen verran niin kuin vähän perustietoutta, että mä pääsen niin kuin aika hyvin kärryille, että mitä me lähdetään niin hakemaan ja etsimään takaa siinä. Ja sen kun mä tiedän muutamista lihasryhmistä, niin se niin kuin helpottaa vähän sitä. Mutta niin kuin karkeasti sanottuna, että jos sulla on se 80% siitä ykkösmaksimista ja sun toistot on siellä vitosen, kutosen, seiskan nurkilla, niin sanotaan, että silloin sä oot vähän sinne nopeeseen taipuvainen ja siitä pidemmät, niin yleensä mennään keskivertoon tai sitten sinne kestävyyspuolelle. Mutta niin kuin sanottu, se harjoitushistoriakin vaikuttaa, että jos sä oot pelkästään tehnyt pitkiä sarjoja viimeisen vuoden ajan, niin et ole käynytkään lähellä ykköstä etkä mitään, niin se pitää vähän ottaa huomioon. Tai sitten jos sä oot ollut ihan puhtaasti voimaharjoittelu, että sä et ole niin vitos pitempiä toistoja tehnyt vuoteen, niin sillä on oma vaikutuksensa. Joo, sen huomaa, että se, kun sä käyn reenattaa muutamia voimannostoja, niin ne kyllä niin kuin kyykkää aika äkkiä, ne hapottaa. Ne kympin jälkeen on ihan niin kolmosia normaalisti. Kyllä. Kannattaako joka viikko vaihdella toistomääriä ja liikkeitä pyrkiä siihen, että olisi aina erilainen treeni kuin viime viikolla? No, joo, hyvä kysymys taas. No niin kuin mä sanoin, niin mä oon tykännyt tehdä sillä, että meillä on jotkut pääliikkeet. Olipa se sitten aikanaan kehonrakennusta, mutta nykyään ehkä enemmän sitä voimanopeusharjoittelua, niin mä niin kuin kaivaisin jonkun sen, ehkä yksi alakehon liike, yksi kaksi yläkehon liikettä, semmoista, missä mä seuraisin sen voimatason kehittymistä. Ja tavallaan ne liikkeet mä pitäisin, niin kuin jos ajatellaan pitkällä tähtäimellä vuositasolla harjoittelua, että ne liikkeet olisi mukana aika ison osan siitä vuodesta. Ei nyt välttämättä 12 kuukautta, mutta suurimman osan kuitenkin. Eli tavallaan se olisi yksi semmoinen peruskomponentti siellä harjoittelussa. Ja no sitten kun mennään, vähän niin kuin pätkitään kuukausiin sitä, niin esimerkiksi teoreettinen malli semmoinen, mikä toimii, sanotaan niin kuin aika hyvin on se, että kun sä vaikkapa aloitat tässä, sanotaan vaikka tammikuun alussa harjoittelun, niin sä voisit viikon pari tehdä semmoista ihan perustreeniä, missä sulla on joku 8-12 toistoon, sarjamäärät 5-10-12 välillä, vähän riippuen tyypistä. Ja sä niin kuin tavallaan, jos on ollut vaikkapa tauko ennen sitä, että sä oot huilinut viikon pari jouluaikaan, sit sä tällä niin kuin ajat itse sisään. No sen jälkeen mä voisin ehkä miettiä, että tulisi semmoinen 3 viikon jakso, 2-4, mutta maksimissaan tosiaan se 4, ehkä pari 3 viikkoa, niin tosi pitkiä määriä. Eli siis pitkiä toistomääriä, pitkiä toistomääriä. Ne voisi olla ihan jopa se 50-100 toistoakin, mutta silloin ei tehdä kauhean paljon sarjoja. Eli tavallaan me haettaisiin yläkeholle, voi olla joku punnerusliike, moninivelliike, joku vetoliike. Tehdäänkö ne loppuun asti ne sarjat? No ne voi tehdä aika loppuun kyllä, koska ne on niin pitkiä määriä, että ne ei niin kuin sillä lailla hermostollisesti juurikaan kuormita, niin mutta niitä ei tarvitse olla kauhean paljon, että ehkä semmoinen 3-5 sarjaa per liike ja muutama ehkä 4-5-6 liikettä yläkropalle 2 tai 3 jaloille, että se määrä ei ole kauhean iso, mutta tosiaan niinku se kesto, mitä se yksi sarja kestää, niin se on niinku todella pitkä se aika. Ja siinä ehkä pysyy se 2-3, maksimissaan 4-3 viikkoa. Ja sen jälkeen voisi lähteä semmoiseen ihan perusharjoitteluun, mikä voisi keskimäärin toistot olla siellä 8-12 välillä, sarjat 5-10-12 vähän tyypistä riippuen. Sitä voisi kestää ehkä joku 4-6 viikkoon. Sen jälkeen voisi ottaa viimeistään siinä vaiheessa yksi ihan tosi kevyt viikko. Ja sitten voisi mennä vaikkapa semmoiselle toistoalueelle, että ollaan jossain 5-18, voidaan määriä muutella enemmän, että voi olla yhdellä viikolla ja 8-10 sarjaa, seuraavalla ehkäpä vaan 5 sarjaa ja sitten mitataan tosi paljon tehoa ulos ja siellä pysytään ehkä taas semmoinen 5-6 viikkoa. Sitten tulisi viikon semmoinen kevyempi jakso ja sitten voidaan taas palata sinne 8-12. Ja
et kyllä mä niinku semmoista muutosta käyttäisin niinku semmoisella, sanotaan, että mä en niinku yhdessä ihan täysin samanlaisessa ohjelmassa 5-6 viikkoa pitempään ehkä pysyisi. Ja sen 5-6 viikon sisälläkin mä tekisin semmoista hienosäätöä vaihtelua nimenomaan siinä tehossa ja määrässä pikkusen koko ajan. Mutta semmoinen, niinku, että ei sitä tarvii niinku joka ikinen kerta sitä treeniä ehkä ihan uuteen uskoon muokata, mutta et semmoista pientä vaihtelua siellä. Mulla oli kans, mulla oli silloin pitkään yhdessä vaiheessa, mulla oli niinku vinopenkki, smithisiä, käsipainopenkki tai sitten penkki ja käsipainopenkki. Niitä mä kierrätin voimalinkkiä. Ne muut sitten vaihtuivat aika hieman. Joo, kyllä. Ne pysyy mukana. Tein muuten silloin 97 GP, 240 vinopenkistä putosi. Oliko se Smithissä vai? Smithissä, joo. Ihan totta. Se oli mun ennätys. En mä en oo tiennyt. Puolesta kukata ennen kisoja. 2.46. Smithi kyllä se 3.60 tai 8. Alla esipimppi. Joo. Eli voi siteen. Se oli tota... Mut ei tos, ne ei nyt ollu ihan niinku kurkot. Joo, joo. Kyllä mä ymmärrän. Joo, kyllä. Mut on kyllä hirveä rauta. On hirveä rauta. Mä muistan, mä menin Lahteen reenaan. Joo. Tuonne ykkiskin kuukaudeksi. Kahdella saavat tein, kun mä menin sinne, siitä kuukausi 240, sitä kasvoi vuonna. Se on järkyttävä. Ihan järkyttävä määrä. Oli tietillä, kun ollaan tietillä kuitenkin. Kolmas kysymys, mitä veikkaat, minkä takia ei tullut ketään Markon kaltaista lahjakkuutta sen jälkeen, kun Marko lopetti? No, on siellä lahjakkuuksia paljonkin. Joo, täytyy tietysti muistaa, että siinä on niin kuin muutama asia, että niin kuin, okay, niin kuin kaikissa urheilulajeissa, mutta niin kuin kehonrakennuksessa tietysti se, että niin kuin puhuttiin, niin sulla täytyy olla tietynlaiset kehon mittasuhteet. Se on ihan ehdoton vaatimus. Sitten sulla ei saisi olla kauhean paksut nivelet, se on niin kuin se seuraava probleema. Sulla pitäisi olla jonkun verran eroa. Liittyy mittasuhteisiin tietysti, että aika kapea lantio, leveä hartiastruktuuri. Ja sitten tavallaan pitää olla se geneettinen ominaisuus, että lihasmassa lisääntyy, kun harjoitellaan. Mm. Eli että se lisääntyy paljon, kun harjoitellaan. Ja tavallaan niin kuin sen lisäksi pitää olla sitten vielä semmoinen psyyke, joka kestää semmoista todella kovaa harjoittelua. Ja sitten sellaista kurinalaista ruokavalioa. Ja nämä on niinku semmoisia ominaisuuksia, että niitä ei kauhean usein niinku yhteen ihmiseen kohdalleen satu. Et hyvä esimerkki oli myös semmoinen kaveri kuin Jorma Räty takavuosi, jonka kanssa olin tosi paljon tekemisissä. Niin usein kun ihmiset tuli niinku puhumaan ja kertomaan, että hei, et hän on nyt löytänyt tämän kehonrakennuksen ja hän haluaa niinku keskittyä 100-prosenttisesti tähän, että nyt mä haluan vaan niinku mä lopetan koulunkäynnit ja mä laitan vaan niinku bodariksi. Ja no siinä vaiheessa mä sit yleensä otin, mulla oli jossain salilla semmosia jotain kuvia jostain vanhoista bodareista. Siellä oli Jorma Rädystä semmoinen kuva, kun Jorma oli treenannut 2 vuotta. Se oli 16-vuotias siinä kuvassa. Ja siellä oli niin paljon lihasmassaa, että normaali ihminen, kun otetaan kadulta, niin vaikka se treenaisi 30 vuotta elämästä, niin se ei saisi sitä määrää lihasmassaa, mikä Jormalla oli 16-vuotiaana 2 treenivuoden jälkeen. Niin sen kuvan kun näytti, niin sit monet niinku rupes vähän oivaltamaan, että okei, että ehkä mun kannattaa sittenkin jatkaa sitä koulua ja treenata siinä ohessa. Että nää on sit mun mielestä hyvä esimerkki samantyyppisestä kaverista takavuosilta, me oli Leino Jari. Jarihan oli tosi nuorena kanssa äärettömän massiivinen, eli tavallaan kun harjoiteltiin 2-3 vuotta, niin sitä lihasmassaa oli todella paljon. Ja mä laskin ensimmäisen 4 vuotta ja mä tein 70 kiloa. Joo. Tätä taikuntoa jostain. Joo, joo. Joo. Et kyllä se, niin kun, se on yksi osa sitä genetiikkaa, mikä tähän lajiin tarvitaan. Mutta se on kaikissa urheilulajeissa sama, että ei täältä niin kauhean paljon muidenkaan lajien huippuja tule. Että kyllä niitä jonkun verran tulee, mutta... Yksi tosi tärkeä tosiaan, kun mainitsit se henkinen puoli, se on... Siis se sun kyllä se meidän reenit, niin kyllähän ne oli niinku, sehän pelottaa se ihmistä saa. Se on ihan hyvin ollut. No joo, se on omalla tavallaan. En mä sikinä enää uudelleen. Se mikä oli helppoa, kun joku toinen teki sen, niin kun teki, mun tarvii vaan tehdä. Olla sinne koneessa, että näin sanot, kuinka mä tehdään. Niin kuin teidän tehdään. Mut sitten niinku, eihän itse saa semmoisia tehoja niinku ihmisestä millään, jos ei siinä niinku joku osaava ihminen ole vierellä.
No on se vähän näin, se on hankala. Joo, kyllä, kyllä. Siis niin, ainoa tapa, millä niin kuin valmennus onnistuu 100%, jos onnistuu silloinkaan, on se, että urheilija ja valmentaja tekee niin kuin kaikki harjoitteet alusta loppuun yhdessä. Joo, se on tärkeää. Eli, mutta nythän me puhutaan ihan siis niin kuin ammattilaistasolla huipulla, että se on eri asia, kun me treenataan vähän pienempiin kansallisiin kisoihin ja muita, niin se on toinen asia, mutta sitten kun ollaan sillä tasolla, niin se niin vaatii sitä jo. Ja sitten se, mikä niin kuin se valmentajan äärettömän tärkeä rooli on se, että niin kuin mekin välillä jouduttiin tekemään, että oli joku suunnitelma tälle päivälle, mitkä liikkeet, mitkä painot, mitkä toistomäärät, mitä muuten tehdään. Niin tavallaan jos mä näen siinä lämmittelyssä, kun sä teet jotakin, että okei, sun liikekontrolli ei ole ihan täysin hyvä nytten, tai sanotaanko, että se... Niin kun, se nyt näkee jo vähän kaverin ilmeistäkin jo tietyllä tavalla lukee, että nyt tämä ei ole ihan kohdallaan tänään, tai nyt tämä lämmittely ei mene sillä tavalla, tämä on tuolla painolla jo vähän tukkosta, se liike hidastelee, takkuilee, kädet leviää vähän väärällä tavalla, niin tavallaan se piti saman tien sitä aina päättää, että hei, nyt me ei tehdäkään näin tänään, vaan me vaihdetaan liikettä, vaihdetaan vähän sarjamääriä, painomääriä. Et kun tavallaan voisi ajatella niin kuin sillä tavalla, että kun ihminen aloittaa, niin se kävelee vaikkapa niin kuin veitsen terällä, mutta se terä on hyvin tylsä ja leveä. Mm. Ja nyt kun mä kävelen, niin mä voin treenata liikaa, mä voin treenata liian vähän. Ja silti mä niin kuin pysyn siinä terällä, että mä niin kuin kehityn. Mutta mitä pidemmälle sä meet, mitä niin kuin enemmän sun genetiikasta ja sun fysiikasta on ulosmitattu, ei genetiikasta niinkään, mutta fysiikasta ulosmitattu, niin se niin kuin terävämmäksi se veitsen kärki menee. Loppujen lopuksi sä oot niin kapealla veitsenkärjellä, että sä teet muutaman toiston liikaa, yhden kaksi sarjaa liikaa, niin sä putoat joko ylitreenin tai alitreenin puolelle. Niin sen takia se valmentajan merkitys on niin äärettömän tärkeä, että pysytään niin kuin tavallaan siinä terällä koko ajan oikealla. Oh, se oli yksi semmoista, että niin kuin sehän pitää olla joku synnynnäinen juttu, että sä niin kuin näet se. Ei pysty sitä harjoittamaan. Mä muistan, kun Jari joskus tehtiin jotenkin hauista. Mun itsellä oli semmoinen tunne, niin kuin, että totta kai mä tein sen, mitä käsketään, mutta oli vähän semmoinen, että sitten itsekin sanoin, että eipä tehdäkään tätä, että ei ole kaikki. Sitten miten se voi tietää? Se on niin hämmäs. Joo, no kyllä. Se, ei, kai se jotenkin oppii niin kuin näkeen sillä lailla, kun no, tavallaan pitää niin kuin jo tiettyjä asioita osata vähän miettiä ja tietää ja katsoa. Kyllä ne niin semmoisia niin kuin tietyllä tavalla tunnejuttujakin on vähän, niitä on vaikea selittää, mutta se on ehkä ollut sillä hyvä apu tuossa, kun varsinkin kun noiden kamppailijoiden kanssakin jonkun verran ollut tekemisissä, niin ihan sama lainalaisuus siellä pätee, että se pitää vaan nähdä siitä urheilijasta just sinä päivänä ja siitä liikkeestä, toistosta, lämmittelystä, kaikesta, että missä mennään, mitä tapahtuu. Oliko meillä semmoinen puhe kanssa, niin kuin, siis sehän se selvä, mitä pitemmälle menee yläsmussassa, se vaikea päästä on kasvattaa. Kyllä, kyllä. Niin silloin pitäisi aina eliminoida kaikki ylimääräinen tekeminen siitä. Joo, kyllä. Eli kaikki ilmaiset, niin kun mä joskus katsoin ihmiset treenaan tekee niin kuin, niitä sarjoja, jos on puolitehoisia sarjoja, yeah, niin kuin yeah. Reivaa, niin kuin, yeah. Mä en tiedä mitä niillä hakkeja, mutta ei, onko se mitään järjettyä? No se menee nyt taas vähän sinne, että erityisesti niin kuin sun tyyppiset kaverit, nopeasoluset, niin ei missään nimessä mitään ylimääräistä. Että se mikä tehdään, niin se tehdään sillä teholla, mitä on mietitty ja suunniteltu tai hienosäädetty sillä päivällä. Se on niin kuin siinä, että siinä on tietty määrä lämmittelyä, ne harkitaan tosi tarkasti, mietitään kuinka lämmitellään, mitä tehdään ja sitten tehdään se homma eikä mitään muuta. Kyllä se on ihan totta näin. Et sitten taas semmoinen niin kuin vähän toisen tyyppinen harjoittelija, niin siellä sitä volyymiä voi vähän lisätä ja siellä voi olla vähän niitä semmoisia ei niin kovia sarjoja mukana. Mutta pääosin sielläkin pitäisi olla kyllä selkeä niin kuin ajatus siitä, että miten paljon sitä määrää ja teho annostellaan kuhunkin harjoituskertaan, mutta pääsääntöisesti siellä sitä on enemmän sitä treeniä, mutta tehot, kato kun semmoisesta niin kuin keskivertotyypistä, niin sä et saa mitattua yhden sarjan aikana siitä tehoa ulos niin paljon, niin sun on tavallaan sillä määrällisellä vähän harjoittelua kompensoitua. Se on, se tulee aloittelijoilla, se on ihan selvä, että ne ei pysty, ne ei saa niin kuin itse sitä, tekemään enempi sarjoja, enempi, joo, enempi joo. Kaiken näköistä. Joo, ja se keho niin kuin kestää sitä, koska joo. Se palautumiskyky ei tule rajoitteeksi. Joo, se on tosi tärkeä. Siis, pystyyhän se niihin kehittymään, kuinka paljon saa, pystyyhän ne kehittymään, kuinka paljon sitä, niin kuin, sehän vaikuttaa kaikki keskittyminen ja kaikki niin henkilöpoliittiseen, kuinka paljon saa itse irti.
että se niin siitä sarjasta on yleensä. Se, kyllä se vaikuttaa oman osansa siihen, kyllä se vaikuttaa. Kun, se, sekin on tietynlainen oppiminen. Niin, sitä, että kyllä, kun paljon niin parantaa siinäkin oppimista, että sun ei tarvitse veivaa niitä sarjoja ihan paljon. Joo, se on ihan totta. Joo. Ja sitten toinen on se, että miten paljon sä kestät sitä niin kuin laktaatin muodostusta, eli tätä maitohapon kertymistä ja muuta, koska sitten tullaan siihen, että se niin kuin tuntuu tuskalliselta lihaksissa, kun sä harjoittelet. Ja vielä se tavallaan ydinasia siinä, että sitten kun se alkaa mennä aika vaikeaksi, niin missä vaiheessa se niin kuin kipukynnys alkaa olla siinä, että sä et enää pysty jatkaan sen takia sitä sarjaa, tai missä vaiheessa sä alat niin kuin viemään niitä toistoja semmoisiksi niin kuin niin tavallaan huonoiksi, jotta sä alat tekemään riskialtista siitä liikkeestä. Eli loukkaantumisvaara rupeaa lisääntyä, tavallaan nekin pitäisi ottaa vähän huomioon. Joo, se on kanssa niin kyky, just, että pysyt siellä kivussa, niin pysyt se liike pysyy kasassa koko ajan. Mitä pidempään, sen paremmin. Kyllä, se on just semmoinen. Pohkeessa meillä oli, ne oli kanssa aikamoisia, ne pohjareenit. Niissä Jari opetti, niin jossain vaiheessa meni siihen, että mä pystyn poistamaan sen kivun tavallaan mieltä. Mä en tuntele, että ei sitä tuntele. Sitä vaan teki vaikka kuin paljon sitä, että se ei tuntunut mistään miltään. Jos olisi kipu ihan hiljaa, mutta sitten se niinku katosi. Joo, siitä vaan tavallaan niinku päästä sen kynnyksen yli pari. Oli, että just niin, mitä mä sanon silloin, että kun kipu pystytään poistamaan, niin on yksi ensistä estävä tekijä, iso tekijä pois niin pelistä silloin. Se on totta, joo. Mutta se aika harvalla loppujen lopuksi onnistuu kauhean hyvin, että se on pikkusen, että sitten taas tuon noiden kamppailu-urheilijoiden kanssa, niin niillä on taas ihan, niille ei niinku se kipu oikeastaan, niille ei ole sitä, että suurimmalla osalla, että niillä on ihan sama, mitä niiden kanssa tekee. Kestää. Sitten muutamassa tekniikassa, me tehtiin semmoisia venytyksiäkin sarjan niin aikana. Pohkeissa, eli tavallaan nämä painot, kun mä pitkään ne painot, ne oli taas tehokkaita juttuja. Sitä itse asiassa tällä hetkellä nykyään se on tuotu uutena juttuna taas esille. Mä en sitä aina miettinyt, mutta me tehtiin kyllä silloin niin. Joo. Niin kuin tuo muutama ammattilainen tehtävä hehkuttaa. Niin kaikki tuommoinen, mitä yritettiin. Niin. Joo. Sehän, no mä en tiedä kuinka paljon sillä on merkitystä niin kuin tämän kanssa, mutta mä vaan muistan takavuosia, että tämä tapahtui jo 70-80-luvun taitteessa, niin Kanadassa oli semmoinen yksi tutkimus, missä tehtiin semmoinen juttu, että siellä asetettiin niin kuin kananpojan siipi semmoisella teleskoopilla venytykseen, se rintalihas, että se pantiin ihan niin kuin semmoisen äärimmäisen venytettyyn asentoon. Ja sehän oli ihan staattinen asento, eli se rintalihas ei liikkunut mihinkään ja siinä oli tietty aika, se oli mä en enää muista, siitä on niin kauan aikaa, mutta se oli siis useita päiviä, että ehkä se oli joku viikon verran, 7 päivää tai jotain. Niin pelkästään tällä toimenpiteellä sen puolen rintalihakseen ja kananpojalle, niin siihen tuli ääretön hypertrofia. Se kasvoi lihasmassa todella paljon. No, muistin, mä kertoin. Ja se oli aika, mä en siis tiedä, tuskin siitä voi mitään analogiaa harjoittelua, että mä nyt tiedä, mitä Hauikselle tapahtuisi, jos se heittäisi tuonne venytettyä asentoon viikoksi. Että kasvaako se sinne tai tänne, mutta se oli vaan semmoinen sykäys siihen, että sitten tehtiin jonkun verran tietyille lihaksille vähän semmoista, että sen ihan treenin aikana ja sarjan aikana. Kyllä se mulle pohkeisiin auttui, kyllä mä tunsin, että se oli hyvä. Joo. Hyvä. Sitten tässä otetaan vielä yksi äkkiä. Tuossa 6 vuotta treenannina naturaalina, 162 pitkä, 82 kiloa ja noin 20% rasva. Aika paljon rasva. Tulee välistä mieleen, että kuinka paljon lihaa on mahdollista takaa vuoteen näiden ensimmäisten vuosien jälkeen. Tietysti omaan mieleen, kovalla treenaamisella ja hyvällä syömisellä. Siis tietysti omaan mieleen, kovalla treenaamisella ja syömisellä niin pystyisi pääsee, kuinka paljon on ollut. Sitten tästä treenifrekvenssistä, eli jos tekee 4-jakoisen 2 kertaa viikossa lävitte täysillä joka treeni, 1 volyymia, 2 voimana, vai onko edes suotavaa tehdä näin montaa treeniä? No, jos tuohon lihasmassa juttuun menee ekana, niin sanotaan niin kuin kysymys kuuluikin, eli treenataan ilman mitään kemiallisia aineita, niin kyllähän ja treenattu on jo muutama vuosi, niin nyt jos on niin kuin sanotaan suunnilleen keskivertoihminen genetiikaltaan, niin kyllä se 2-3 kiloa vuodessa, niin se on aika paljon ihan suomeksi sanottuna puhdasta lihasmassaa. Eli ei sitä, että neste tai rasvan määrä kerääntyy, vaan että se on ihan 100% lihasmassaa, niin kyllä se on jo aika paljon. Ja no sitten tuohon treenaamiseen, niin taas kerron nyt, kun ei tiedä ihmisestä sen enempää, minkä tyyppinen, minkälainen on, niin se on ihan hakuammuntaa kertoa sitä tai tätä, mutta
jos siinä on niin kuin neljää jaettu ohjelma, kaikki tehtäisiin kaksi kertaa viikossa vielä kovalla teholla, niin kuulostaa, kuulostaa todella kovalta. Että treenikertojahan tulee silloin jo 8 per viikko ihan puhtaasti tätä voimaharjoitteluun, tai siis kehorakennusharjoitteluun, niin kuulostaa niin kuin aika kovalta volyymilta ja teholta. Riippuu vähän, miten paljon sitä treenimäärää on niin, per kerta. Kuinka, mikä se teho on sitten loppupelissä? Niin se on vähän näin, että jos noin paljon sitä treeniä tulee niin, ja haluaa treenata sillä tavalla, niin mä en kyllä tekisi kuin siis yhden harjoituksen viikossa kovaa, ja se toinen olisi sitten jo selkeästi kevyempi. Niin. Sitten tosiaan tuo lihas, miten tuo vaikea sanoa kellekään, että kuinka monesti lihasviikkoa, että kaikki on niin henkilökohtaisesti. Mitä keskimäärin pitää aina, kerran viiteen päivä, mulla se toimi, se oli mulla aika hyvä. No se on osoittautunut jo, että sun tyyppisillä ihmisillä, niin se jostain syystä se kerran viiteen päivään, niin se tuntuu erittäin hyvältä. Että sit kun mennään vähän siitä muualle päin, niin ehkä se kumminkin se 4-6 päivään kerta niin kuin 4-6 päivässä, kyllä se aika suurelle osalle menee. Mutta sitten tosiaan, jos se tehdään jo sillä, että tulee lihasryhmä 2 kertaa viikossa, niin ehkä siinä pitää sitten vähän sen niin kuin volyymin ja tehon kanssa katsella. Mutta nyt tietysti niin kuin kaikessa tässä, mistä on keskusteltu ja puhuttu, niin sitten täytyisi ihan niin kuin tehdä se selkeä kahtiajako sen kanssa, että onko kemia mukana vai ei. Se on niin kuin se ihan radikaalinen perusratkaiseva kysymys siellä. Että kuinka miellyttävää olisikaan, kun kemia ei olisi olemassa ollenkaan tässä hommassa, niin se olisi aika helppoa, koska silloin paljon enemmän samat lainalaisuudet toimisi kaikilla ja terveysriskejä ei olisi sen suhteen. Houkutus on suuri. Joo, se on, eikä se ole pelkästään, sehän on kaikissa ollut. Se on kaikissa, joka lajissa. Valitettavasti. Kun rahasta puhutaan menetyksestä ja kiipuillaan, niin aina siellä tulee sinne. Sitten tuo, montako reeniä peräkkäin? Mä itse tykkäsin tehdä about 2 reeniä suurin piirtein. Yleensä niin kun, siitä oli niin kun, pakko melkein ottaa aina tauko. 3 minuuttia ihan maksimi. No, se tarkoittaa niin treenipäiviä niin, peräkkäin. Niin. Ei, niin kun, joku reenaa niin 6 kertaa. Sitten mä kysyn aina, että okei, mieti kuinka kova sulla se eka reeni. Onko se 6? Lähdetkö se 6 reeni lähdetkö sun piirtein välissä? Ei se voi olla. Aivan. Jos vedetään niin oikeasti kovasti. Se on ihan totta. Joo, ei se niin kuin taas kerran sun tyyppisellä kaverilla, niin ei se toimi. Et kyllä se, mä oon ihan samaa mieltä, että se 3 on kyllä ihan maksin. Et sanotaan mielellään 2 tauko, kyllä, 2 tauko tai sitten pari taukoa väliin. Ja sittenhän sitä voi vaihdella, että niin kuin johonkin väliin ottaa vähän pidemmän tauon tai sitten ottaa ihan tietoisesti yhden kierron, missä kaikki treenit on melkoisen kevyyttä. Kyllä, niin. Sitä vähän tehdään, mutta ne on kuitenkin kohtuullisen kevyyttä. Se oli sekä henkisesti että fyysisesti, varsinkin henkisesti se oli aina pakko ottaa, koska niin paljon se söi aina yksi kerta. Se on näin. Ja silloin kun, ja sehän kertoo myös siitä, kun sä sanot, että henkisesti, niin sehän kertoo siitä, että se sun ajatus on se, että kun sä meet treenaamaan, se on kova treeni, sä vedät sen oikeasti täysillä. Koska jos sulla ei olisi sitä ajatusta, niin eihän sun tarvitsisi miettiä sitä sun henkistä asiatusta. Eli sehän tekee juuri sen, että kun se sun suhtautuminen on siihen oikein, että nyt vedetään 100-prosenttinen treeni, niin pitää olla pääkoppa mukana. Se siinä oli kovinta, niin kuin se henkinen juttu. Varsinkin jalkareenejä, ne oli niin brutaaleja kuitenkin. Joo, se näin jo. Ja sitten kun painot, mitä käytetään, niin, kuormitukset on hirveitä, niin se on sellainen rääkki keholla, että se on ihan oikeasti sitä. Loistavaa. Nyt meidän pakko laittaa hotellihuoneen louhuttaa. Katsotaan, jos me päästään vielä salille. Majorsilla ei ollut ketään, mutta katsotaan, jos päästään. Tosi paljon kiitos, Jari. Joo, kiitos.